Uuden videon pariin, ja he tällä kertaa ollaan vähän eri videon parissa kuin Fortnite, mutta mä ajattelin, että mä voisin ihan muuten vaan kokeilla tämmöstä uutta peliä, tai no, ollaan me tästä aikaisemminkin videot tehty muutama, ja mä oon striimannutkin tätä, mutta ihan kiva kokeilla tätä taas vaihteeksi, mutta tähän vähän ehkä kyllästy, mutta tänään me mennään tonne Freebuildiin, eli rakennetaan unelmien PC oikeesti, siis niin tykkikone, kun vaan oikeesti pystytään tehdä. Meikäläisellä on vielä V-Bucks giveaway menossa, 24.7. rollataan se striimissä, eli 13.500 V-Bucksia lähtee jollekin, että pystytte siihen osallistumaan siten, että tilaatte tätä kanavan ja ootte silloin 24.7. paikalla. Ja mä haluan vielä tähän ilmoittaa tähän alkuun sen, että GTA Vitoseen on tulossa uusi DLC, After Hours nimellä kulkee, ja tullaan striimaan sitä 24.7. kun se tulee silloin, niin, mutta ei mulla mitään muut, nyt lähdetään rakentelemaan joku unelmien PC täältä, näin katsotaan, että mitäs kaikkea oikein saadaan. Mitäs vittua, miksi täällä on koppa, en minä halua. Tai no, eikö, tämähän on just tää. Tää, itseasiassa voitais tehdä kyllä tähän, koska tää on korsari, tää hieno koppa, niin voitais rakentaa tähän se, mutta mä en tiedä, mulla on joku vanha juttu jäänyt näköjään täältä päältä, kun mä oon tätä pelannut, mutta joo, mennään tähän installa. Täältä näin. Motherboards. Tehdään se, mitäs kaikkia täällä oikein on? Mitäs kaikkea täällä oikein on? Täällä on coffee-leikki, nice. Sitten täällä on AM4. Mitäs kaikkia prossuja täällä on? Jos katsotaan ensin näin ihan tälleen niin kuin läpi. Täällä on Ryseni näköjään. Threadripper. No niin. Pitäisköhän meitin länttää tommonen Threadripperi sinne? En tiedä. Mutta toisaalta jos tää tulee pelaamiseen, niin ei toi Threadripper ehkä ihan mikä maailman paras siihen on. Ehkä me vedetään nyt joku koffiileikki vaan sinne. i7-8700K, koska täällä ei mitään i9 näytä ainakaan olevan. Tai en mä ainakaan löytänyt tästä mitään i9. Joten me ehkä laitetaan ne. No, valitaan nyt se motherboards, eli Coffee Lake pitäisi lukea nyt. Tossa lukee RGB. No totta vitussa nyt semmonen ainakin pitää olla. Tossa olisi kyllä aika open näköinen Threadripper juttu, mutta se ei nyt ole ehkä maailman paras kyllä tähän pelaamiseen kyllä. Coffee Lake, toi on muuten ihan siisti. Tässä on Sli. Okei, no sehän me otetaan tietenkin. Mulla tosiaan on tämmönen nopeennettu juttu, että tää vetää tosi nopeasti ja laittaa automaattiset johdot ja kaikki paikalleen, joten tää menee silleen periaatteessa vähän nopeammin. Sitten otetaan täältä otetaan se prossu. Se oli se i7-8700K. Laitetaan se sinne. Noin, ja sitten laitetaan se kiinni. Näin. Ja sitten otetaan ramit. Otetaan täältä tietenkin jotkut ihan hemmetin päheet. Niissä tietenkin pitää olla RGB. 4100. Vedetään noita sinne. En mä kyllä tiedä menee näin tänne, mutta hetkone. Joo. Miksi sä tota sitä toista puolta auki? Hetkone, hei. Mitä vittua? Ehkä niinku maailman hankalin juttu avata oikeesti nää. Siis täytyy olla ihan siis niinku tietyssä kohtaa niinku... Ehkä maailman hankalin oikeesti avaa nämä kyllä. Kun, jos tää on tässä päällä, ihan vaan normaalisti, miten tässä nyt niinku aukee nää. Ihan tälleen vaan laittaa tohon, mutta tässä ei. Tässä joutuu niinku olla just eikä melkein niinku millilleen. No niin, aukeshan ne. Mä just niinku tajusin, että mähän voin laittaa ne ihan vaan silleen niinku... Ihan vaan silleen... Kääntää tätä näin ja sitten avaa tosta noin. Pölvästi kun olen, niin en tajunnut sitä. Näin ja sitten noin. Siellä on nyt mukavasti ramia. Ja vitun nopeetakin vielä. Sitten valitaan vaikka prossukuuleri toho. Tai no itse asiassa otetaan storage.
Onks täällä SSD? Oha täällä. Otetaan tämmönen, laitetaan Windowsille. Tonne noin. Tommoset. Laitetaan tuplat. Sitten laitetaan sinne tota... tämmöset... 4 tera jutut kiinni. Noin. Otetaan tota... näytöohjaimet. Joo, otetaan tää versio tästä näin ja sitten... joo, meidän täytyy ensin varmaan ottaa nääkin pois. Ja sit vissiin noin, jos se nyt ihan väärässä oo. Noin, sinne meni yksi näytöohjain. Sitten, joo, tohon menee. Ja sit tulee vielä automaattisesti tuokin tohon paikalle. Nice, meni niinku kerralla paikalle. Sitten otetaan tota... CPU-kuuleri. Joo, tietenkin täällä ei... eiku, on täällä vesijäähyjä. Mitäs voittua? No niin. Tämmösenähän me otetaan tietenkin. Mimmonen tohon mahtuu edes? No, tohon mahtuu niinku... otetaan tää paneeli pois. Ja toi hevon kuuseen. Tohon mahtuu sehän varmaan 140 milliset tuulettimet. Voisin veikata. Mut toisaalta mä en tiedä miltä toi näyttää. Onkohan se ihan samannäköinen kuin NZXT muuten. Koska se on tosi siisti toi keskiosa, mutta vähän kyllä ehkä pelottaa, että se nyt ei oo ehkä ihan semmonen. Katsotaan. No. Okei, no otetaan se vaan pois. Tai no, jätet ihan sama se nyt on. Kyllä siinä nyt jotkut ledit kuitenkin on, että kyllä se nyt ehkä sopii tuohon. Vesi jäähy. Sitten vielä tota power supply. Vielä se. Power supplies. Evka Supernova. No niin. P2. 1200. Otetaan platinumi. Ei ku titanium. No se on tonni. Kyllä mä veikkaan. Kyllä mä voisin veikkaa, että kyllä toi... no okei, okay, goldi... platinumkin on kyllä jees. Ehkä mä otan 1200 wattisin. Kyllä se... kyllä mä veikkaan, että se... tonnikin olisi riittänyt, mutta... mitäs muuta vielä? Hei, tohon on pakko saada kyllä joku tuuleti. Jos siihen nyt edes menee. Gablesit! Hei, mitäs vittua? Saaks tänne nykyään eri väriset kaapelitkin? Laitetaan tota... laitetaan vihreät. Saa! Hei! Tästähän tulee saakeli, no niin. No niin, hei. Meikäläinen vaihtaa kaikki saakeli. Joo, täällä vaihtuu kuule ihan joka ikinen väri. Mutta niin itse asiassa ei tässä oikein tarvi muuta vaihtaa, kun... niin kun ei tänne taakse silleen näe, että... ei sitä nyt periaatteessa tarvi kyllä. Vihreä, vihreä. Vihreä, vihreä. No nyt on vihreätä. Ensi käynnistys. Power! No se nyt vähän näyttää tyhmältä, kun tossa on vähän eri värisiä kaikki. Voi jumalauta. Tää on... mä en nyt ehkä jaksa rupea hinkkaa. Mä saan vissiin täältä koneelta ihan itse silleen niinku... ai niin joo, pitää laittaa tota... pitää laittaa se muistitikku. Ja näin. Nyt se vissiin buuttaa sieltä. Joo, nyt se buuttaa sieltä. No niin, no niin. Kyllä tämä tästä vielä. Sittenhän benchmarkit ja tota, katsotaan millaiset tulokset tää kone kuule oikein saa. Ajetaan tolle hienosti. No ja sitten mennään tänne näin ja asennetaan lightning ihan ensi. Nyt laitetaan kuule tuosta. Laitetaan kaikki vihreäksi. Menikö se vihreäksi? Ei se mennyt. Eikö tässä nyt niinku saa saakeli edes vihreätä? Nyy! Kyllä! Apply! Häh? Aa, se vaihto ton. Laitetaan kaikki vihreäksi. Valitaan täältä kaikki noin. Koska siellä nyt on vihreätä, niin vihreäksi kaikki vaan. Noin.
Apply. Nyt ne pitäisi olla. No nyt on vihreä kone, paitsi että siellä on vähän punaistakin, mutta sopii hyvin. No RGB, kun sais vielä vihreäksi, niin se olisi kyllä jees, mutta ei kun saahan ne. Apply. No niin, nyt on vihreä kone, saakeli. Näin, tämä hevon kuusee. Sitten CPU Tuner. Mikäs se on? Okei, nää on jotain ylikellotushommia, mutta mä en oikeesti ymmärrä ylikellotuksesta hölkäsen pölähtämään, joten mä en ehkä nyt lähde räpeltään näitä, koska mä tiedän, että jos mä teen jonkun benchmarkin mun ylikellotuksella, niin se on blue screen saman tie. Mutta laitetaan tähän run, tätä mä just pelkäsin. Niinku vetä sitten heti blue screeni. Se ei vissiin sitten tykännyt yhtään. Mikäs vittu tässä nyt on? No jos mä laitan vähän laitan alemmas noita, niin onnistuuko tää sitten? No ei. No, unelmien PC nyt ei ainakaan benchmarkia kestä, mutta kyllä tossa niinku jytyä on, että kyllä tolla nyt pelailee. Se on tuplatonni 80 Ti, i7-8700K ja sitten vitusti ramia 4133 MHz. Vesijäähyt ja sun muut, että kyllä tuolla niinku kyllä tuolla pelaa, ei siinä. Eiköhän tää video ole tässä. Ei nyt saada toimiin, mä en oo tosiaan pitkään aikaa tätä pelannut. Niin, mä en muista miten mä oikein korjasin noi kaikki blueskirin hommat, mutta voitte kertoa tonne kommentteihin, jos tiedätte. Mutta tämmönen kone rakennettiin tänään. Ja ei mulla mitään muuta. Heittäkää ihmeessä like, jos tykkäsit tästä videosta. Ja tilatkaa myös kanava, jos tykkäätte. Mutta ei mulla mitään, se on ensi videoon. Moro.